lause, mitä kaikki haluaa aina kuulla multa. Sen takia tässä on nyt video, missä kaikki parhaat ei haita mitään videot peräkkäin. Ja se ei haittaa mitään. Oho, se oli uudenlainen. Mennään videoiden pariin. No? Ei, nyt se meni suohon perälle asti! Ei haittaa mitään. Joo, ei haittaa mitään. Issa noukkii sen lätkämailalla. No? Ei, nyt täällä on hirveä sotku. Ei haittaa mitään. Joo, ei haittaa mitään. Iske tulee siivoa. No? Ei, nyt sä heitit shokkilippiksen ikkunasta ulos. Ei haittaa mitään. Joo, ei haittaa Moi. Veli, kuuntele. Haittaa. Nyt käyn sisälle ja hakee sen pika. Oikeesti äijä. Totta kai shokkia, joo, mä menen heti hakee sen. Tästä videosta syntyi ei haittaa mitään. No niin, nyt ollaan lähdössä sinne reissuun. Mä taisin unohtaa pakata sun vaihtovaatteet. Ei haittaa mitään. Enkä muuten muistanut ottaa sulle juomapulloakaan. Ei haittaa mitään. Vaipatkin jäin. Ei haittaa mitään. Mutta muistiko sä ottaa meille jotain suolasta pientä syötävää mukaan? Okei, no mäkin unohdin. Ei haittaa mitään. No hyvä. No sit sua ei varmaan sekään haittaa, että mä odottaa se sun lelupanna mukaan. TikTok, mulla oli tänään tosi huono päivä. Ei haittaa mitään. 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 Erkki, muista se volyymitaso! Ei haittaa mitään. Ei haittaa mitään. Ei haittaa mitään. Huomenna on varmasti parempi päivä. Kiitos kaverit. Tuli parempi mieli. Miten TikTube-pelaajat sanoo? Ei haittaa mitään! Ei haittaa mitään. Ei haittaa mitään! Ei haittaa mitään. Ei haittaa mitään. Nyt. Ei haittaa mitään. Ei haittaa mitään! Ei haittaa mitään. Ei haittaa mitään! Haittaako vai eikö haittaa mitään? Pessan kansi jäänyt ylös. Haittaako vai eikö haittaa mitään? No ei ollenkaan haittaa, ei koskaan. Joku on jättänyt vessapaperin hylsyn paikalleen, eikä vaihtanut siihen paperia. Haittaako vai eikö haittaa mitään? No haittaa se. Mitään. Jotain. Teillä on kaverin kanssa tapaaminen 5, se tulee varttia yli. Haittaako vai eikö haittaa mitään? Mä voin vastata meidän molempien puolesta. Ei haittaa, koska mekin ollaan myöhässä. Niin mäkin, mitä kello muuten on? Mies ei tuo oma-aloitteisesti kukkia kotiin. Haittaako vai eikö haittaa mitään? Ei haittaa. Ei haittaa mitään. No niin, puetaas nyt ulos. Tässä on sun takki. Iskä, tuu tähän. Joo, no. Ai, ei haittaa mitään. Joo, ei haittaa. Isi laittaa kisu ja koiralaastarin, noin. No niin, iskä kääntää tiimalasin näin, ruvetaan pesee hampaita. Minä itse. Ai, haluatko sä pestä ite? No pese vaan tossa. Ei, älä heitä sitä. Ei haittaa mitään. Ei haittaa, iskä kalastaa sen. Tai ehkä me heitetään tätä suoraan roskiin. Isi! No, mitä? Älä vedä niitä! Ei haittaa mitään. Ei haittaa mitään. Iskä siivoo. No niin, luokka, ottakaa matikan kirjat esiin. Mä unohdin matikan kirjan kotiin. Ai, unohdit? Ei haittaa mitään. Mä käyn ottaa sulle kopsut. No niin, luokka, tervetuloa liikunnan tunnille. Löytyyhän kaikilta liikuntavaatteet päältä. Mulla on vaan nää farkut. Sulla ei ole vai? Ei haittaa mitään. Ei hätää, ota kevyesti, ettei housut ratke. No niin, luokka, nyt tässä musiikissa nokkahuilun soittoa. Come on, nokkahuilutunnit on aivan järkyttäviä. Mitä? Ei haittaa mitään. Ihan totta on. Katsotaan mieluummin tää tunti leffaa, eiks vaan? Hei, älä syö lunta. No, seipä. Hei, älä potki puuta. En nähnyt mitään. Hei, eikö sä nähnyt, että me jatkoin matkaa jo? En nähnyt mitään. Etkä sä mennyt suihkukoppiin?
Älä laita suihkuu päälle! Ei haittaa mitään! Ei haittaa mitään, iskä kuivaa sun vaatteet ja sut. Isi! No, mitä? Älä vaan koske siihen levyyn, se on kuuma. Miksi sä koskit siihen? Ei haittaa mitään! Ei haittaa mitään, pidetään kylmää siinä hetki, iskä soittaa Silvälle terveyskeskukseen. Seikkailumuksi on kyllä hyvä ohjelma. Mikä ääni se oli? Vasta sano, jos sulla tulee kakka, sulla ei ole enää vaippaa. Pitää haisee. Kakkasitko sä housuun? Ei haita mitään. Joo, sä oot näköjään kakannut kans lattialle ja seinään ja jotenkin kattoonkin. Ei haittaa mitään. Iskä siivoo kaiken. Tervetuloa muksi. Mitä haluat tehdä? No mä voisin haluta vaikka sotkea huoneen, sotkea keittiön ja piirtää seinää. Apua, mitä Ranni ilkäpesua sentään teet? Ei haita mitään. Haittaa tumma mussu. Mitä sinun kaikki, onko selvä? Joo! Vau, ne onpa täällä puhdasta ja siistiä. Jos tää näin siisti on, niin mehän voidaan mennä juhliin joka viikko. Mutta mutsi. Ei haita mitään. Soittakaa mut tänne, koska vaan. Kaveri kehuskelee olevansa jäällä kuin Kretski, mutta ei osaisi luistella. Haittaako? Vai eikö haittaa mitään? Ei haittaa mitään. Ei haittaa yhtään mitään. Kaverilla on päällä puvun takki ja shortsit. Haittaako? Vai eikö haittaa mitään? No kyllä se vähän haittaa. Mut vaan vähän. Te ootte kaverinkaan mennä skuuttaa, mutta se tulee potkulaudalla. Haittaako? Vai eikö haittaa mitään? Ei se haittaa. Ei haittaa mitään. Kaveri on tullut sulle duuniin, mutta sillä ei ole mitään työkaluja mukana. Haittaako? Vai ei haittaa mitään? Ei haittaa mitään. Multa löytyy kaikki. Häneltä löytyy kaikki. Hei isi! No? Hei, mitä sä teit? Nyt mun paita on ihan pilalla. Ei haittaa mitään! Ei haittaa mitään, iskä menee ostaa uuden paidan. No niin, Muksu, mitäs pidät uudesta paidasta? No oho, ostitpa kauniin! Joo, äitikin tykäs, kun osti vihdoinkin uuden paidan. Mitä sä oikein teet? Näin! Au! Muksu, herra jästä, sattuko? Ei haittaa mitään! Joo, ei haittaa mitään. Lähetään lääkärin, tuu! No niin, Muksu, nyt lähdetään sairaalaan. Juu. Hei, sammuta toi valo! Ei haita mitään! Haittaa tuota valoa, ei saa laittaa päälle, laita sen pois! Pois! Nyt kuulostaa kyllä siltä. Hei, älä pompi sängyllä, se menee rikki! Ei haittaa mitään! Ei haittaa, iskä kattoo uutta netistä. Hehe. Pesukone ääni loppus. Painoiko sitä nappia? Joo. Ei, nyt se ohjelma täytyy aloittaa alustaa. Ei haittaa mitään. Ei haittaa mitään, iskä laittaa koneen uudelleen päälle. Iskä siivos nyt sun huoneen, leiki kiltisti. Jop. Mä kovalla vaivalla hittelin ne autot. Ei haittaa mitään. Ei haittaa mitään, iskä lajittelee ne uudestaan. Iivi! No? Hei, pöytä on nyt ihan märkä. Iätäitä! Joo, ei haittaa mitään. Siivoo. Iätä paperi! Tupee pyyhkii siitä. Ei, nyt sä laitat se sinne mukiin. Iätä vaan! Joo, ei haittaa mitään, kunhan sä et juo siitä. Iätä vaan! No joo, ei haittaa mitään, entä kuin likas vettä se oli, että tuleeko sun nyt joku oksennusta tai vastaavaa? Laitele! Hei, tässä on tää, jos meinaa tulla. Mitä sun tekis mieli? Eli tuo kakki. Totta kai, kulta, totta kai. Nyt alkaa pelit! Tosta. Häh? Hei, miksei pelit näy? Mehän ei ylimääräisestä maksukanavista makseta. Ei haittaa mitään! Juu, ei haittaa mitään. Naapurilla näköjään näkyy. Mä menen ikkunan taakse katsomaan peliä. Perheenisi! Mitä? Tuut munkaan kattoo tätä kauniiden ja rohkeiden unelmien poikamieselokuvaa. En mä nyt tuu, kun mä menen ulos poikien kanssa. Sä soitat niille ja sanot, että sä perut se. Ei haittaa mitään! Juu, ei haittaa mitään. Mä soitan... Pojat, mä en tuu, mä oon kipeä. Voitko sä keittää mulle aamukahvit? Sulle 100 kertaa sanonut, että meidän perheeseen ostaa kahvi enää muuta kuin juhlapäivinä. Kahvi maksaa. Mutta en mä herää ilman aamukahvia. Iso mies, kyllä meidän perheessä herätään ihan ilman kahvia.
Ei haittaa mitään! Juu, ei haittaa mitään. Jos mä rupeen väsyttää, niin mä oon sit töissä vaan näin. Haittaako vai eikö haittaa mitään? Joku on jättänyt tangolle painot. Haittaako vai eikö haittaa mitään? Haittaa. Paha muka. Haittaa. Made Me Do It voittaa ensimmäisen pelinsä koskaan. Haittaako vai eikö haittaa mitään? Ei se haittaa. Antaa muidenkin voittaa välillä. Takaisin studioon. Asiakas pyytää mediumin pihviä raaksi. Haittaako vai eikö haittaa mitään? Ei haittaa mitään. Ei haittaa mitään. Se on silti pihviä. Kun sun frendi ei kato salkkareita. Haittaako vai eikö haittaa mitään? Ei haittaa mitään. Ei haittaa mitään. Easy! Mä pelaan pleikkaria! Juu, anna mennä vaan. Easy, mun pleikkari ei käynnisty! Ei haittaa mitään. Juu, ei haittaa mitään. Mä voin paljon mieluummin pelata sun puhelimella vaikka pasianssia. Isi, siis saanko mä pelata sun puhelimella? No anna mennä vaan. Isi, mut sun puhelimesta akku loppuu. Ei haittaa mitään. Juu, ei haittaa mitään. Mä menen mieluummin vaikka tonne nurkkaan valoalle mietiskelemään. Isi, sähköt meni! Joo, ei haittaa mitään. No juu, ei haittaa mitään, kun sä vissi unohdit, että sulla ei puhelimeseen sakkuu. Telkkarikaan ei toimi ja Suomen peli alkais kohta. Ei! Ei haittaa mitään! Iti. No? Hei, miksi sä noin teit? Ei haittaa mitään. Yksi ei hoitaa mitään tyyppi menee, mutta ei kyllä kahta. Ope, nyt alkoi välkkää! Ope, mitä tulee läksyksi? No tää kassakuitin tutkiminen yhteiskuntaopin näkökulmasta ei niin pahasti kesken, että mä en anna läksyä tällä kertaa. Ei haittaa mitään! Ope, hirveä nälkä, ruokailu on 5 minuuttia, eikö me voida päästä syömään joo? No me kyllä saimme jo kassakuitin tutkimisen yhteiskuntaopin näkökulmasta loppuun, joten saatte mennä syömään jo. Ei haittaa mitään! Voi teidän opettajan ei jättänytkään istumajärjestystä, joten te saatte istua ihan missä haluatte tämän tunnin. Ei haittaa mitään. Jari! Kari. Haittaako vai eikö haittaa mitään? Kaveri ei ole ikinä käynyt Suomen rajojen ulkopuolella. Haittaako vai eikö haittaa mitään? Ei haittaa mitään. Kotimaan matkailu on jees. Kotimaan matkailu on erittäin jees. Tyyppi, joka ei ole ikinä kattonut yhtään jaksoa Muumei. Haittaako vai eikö haittaa mitään? Ei haittaa mitään. Ei haittaa mitään. Kaveri kävi vessassa, mutta ei pysty käsiä. Haittaako vai eikö haittaa mitään? No, kyllä se vähän haittaa. Mut vähän vaan. Joku on jättänyt tyhjän maitopurkin jääkaappiko. Haittaako vai eikö haittaa mitään? Haittaa. Kyllä haittaa mitään. Haittaa jotain. Iskä, tärkeä juttu. Juu, no. Mä olin mun viikonloppuna miksi harrearkkupussi. Ai kato, kun me käytiin jo kaupassa, me unohdettiin ostaa. Mut nyt me ei saa viikonloppukarkkia. Joo, mut hei. Ei haittaa mitään. Joo, ei haittaa, me syömme mieluummin vaikka omenan. Isi, mulla on asiaa. Juu, kerro. Mulla oli eilen syntymäpäivä. Mä oon nyt koko ajan odottanut, että sä olisit muistuttanut mua siitä. Ai niin, sulla oli eilen syntymäpäivä. Kuin me unohdettiinkin se? Ja entä mun synttärin lahja? Joo, mut katso, sulla on aika paljon leluja, niin ei haittaa mitään. Joo, ei haittaa mitään. Mä leikin, että tää nuuskamuikkuna on mun uusi lahjani. Muksu, hei, se on sun tiskivuoro ollut nyt viikon. Mut mulla oli viime viikolla. Eikä kun ne menee silleen, että mulla on viikko ja sulla on 2 viikkoa putkea muista. Mut iskä, tää oli kauhean epäreilu, mulla on syrjitty olo. Joo, mut hei. Ei haittaa mitään. Joo, ei haittaa mitään. Mä laitan vaikka Fröbelin palikat soimaan, niin mulla on kivampi laittaa niitä. Iti. No? Hei, miksi sä heitit se? Ei haittaa mitään. Joo, ei haittaa mitään, iskaa vaan varovasti. No? Hei, miksi sä levitit ne? Ei haittaa mitään. Joo, ei haittaa mitään, iskä siivoo. Iti. Joo? Hei, miksi sä heitit sen sohvan alle? Ei haittaa mitään. No joo, ei haittaa mitään, nyt ei voi katsoa Pipsapossua sitten. Ei haittaa mitään. Selvä! Mä jo pelästyn. Joo, jos me sijoitetaan C ja B-hön. Oota. Mikä se oli? Ei haittaa mitään. Mä jo pelästyin. Joo, sori, ei mitään. Niin, siis C ja G-hön. Niin. Me mama like a wagon wheel.
Mitä kävi? Ei haittaa mitään. Hyvä. Rock mama anyway. Miten TikTube-pelaajat sanoo, ei haittaa mitään? Osa 2. Ei haittaa mitään. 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 Iska, No? ajattelin tehdä näin. Miksi noin teit? Ei haittaa mitään. No juu, ei haittaa. Sä saat hakea sählömailla. Ei meillä ole mitään sählymailaa. No mitä me nyt sitten tehdään? Otetaan jäätortti. Hyvä poika. Hyvin toimittu. Fatsi, meitsi on tänään 18V. Sä lupasit mulle synttärilahjaksi jeepi. Joo, kyllähän mä se ostinkin. Missä se on? Itse asiassa tässä näin. Mut mä lupasin Jarille ja Karjalle jeeppiajelun, kun mä tätä 18 vuotta. Hei, ei haittaa mitään. Juu, ei haittaa mitään, mene etänäni. Hei, missä iskä se muu sänkyni on? Hups, ai niin. Mä taisin unohtaa ostaa sen sängyn. Mut entinen veiti just tänään kaatopaikalle. Missä mä nukun nyt ja... Hei, ei haittaa mitään. Joo, ei haittaa mitään. Mä vaan rullaudun maton sisälle nukkumaan. Isi, missä se uusi jalkapallopeli on, minkä sä ostit mulle? Ai niin, on hyvä kun muistutit. Tässä, ole hyvä. Tämmönen vai? Eikö sä tajunnut, että se oli FIFA, mitä mä tarkoitin? Sulla kuulee niitä videopelejä niin paljon, että hei, ei haittaa mitään. No ei haittaa mitään, tää on nyt mun Foodispeli 21. Ei mukaan loppu. Ei haittaa mitään. Äiti, ensin mun kaakaa loppu ja sit mulla on ihan hirveen tylsää. Ei haittaa mitään. Mut kyllä se äiti haittaa ja... Ota tänään soittaa. Joo, mä tuun. Kiva kun sä tänään tulit, mut mun pleikkari on rikki. Oksu, se ei haittaa mitään! Mitä mun tänään sanoa näin? Tän on pakko olla painajasta. Herää muksu, herää muksu, herää muksu, herää muksu. Se oli kaikki vaan unta. Huomenta äiti. Mä olen aivan järkyttävää painajaista. Et oo mitään muksu? Mitä sinne tuli? Mahtokohan nyt tätä uutta paitaa, minkä mä löysin netistä? Hei, pelataanko palloa? Noniin, mä heitän tän. Pura nyt se pallo mulle. Ei, älä pure, kun pura. Okei, huono termi. Syötä se pallo mulle. Hyväkin. No en mä nyt totakaan tarkoittanut. Pistä vippinä tulemaan. Älä hyvä. Mistä sä ajattelit ton viimeisen tällaisena? Okei, unohdetaan koko juttu. Potkaise mulle tää pallo vaan. No ei sus tota rata kyllä futarii tuu. Älä mitään. Juu ei. Mä menen hakee sulle lätkäkamat. Mennäs katsoa miten muksu leikkii. Miten täällä menee? Nyt sit taas. Siis täällä on kauhea sotku. Ei haittaa mitään. Ei haittaa. Iskä siivoo. Iskä. Mitä? Kello on 2 yöllä. Mä en saa unta enää. Ei haittaa, iskä tulee nukuttamaan. Mitä sä teet? Älä tee noin, se menee rikki. Ei haittaa mitään. Ei haittaa, iskä korjaa. Isi, kato! No mitä? Oh! Hei, miksi sä noin teit? Ei haittaa mitään! Juu, ei haittaa mitään, isi kerään. Hups! Siis mitä sä teet? Kauan sä mainot mun hiuksiin? Ei haittaa mitään! Joo, ei haittaa mitään, isi menee pesee itsensä. Hei, isi! No? Mä kuivaan sun hiukset! Ei älä sitä mitään näkää! Ei haittaa mitään! Juu, ei haittaa mitään, mutta mitä äsken muuten tapahtui? No isi, sä lupasit mulle just ison suklaakeksi, kun mun aamupäivä meni niin hyvin. No niin kiva, odotas hetki, niin iskä käy hakemassa. Huh? Jees, juomatauko. Hää? Säkö jätit ton pakkasen oven auki? Ei haita mitään! Joo, ei haittaa mitään. Iskä menee kauppaan ostaa kaikki marjat, jäätelöt ja ruuat takaisin. Iskä! No? Älä revistä verhoa! Ei haita mitään!
Joo, ei haittaa mitään. Verhotankokin kyllä näköjään meni rikki, että täytyy lähteä ostamaan uutta. Iskä! Juu, no. Älä edes mieti, tai TV menee rikki. Oho. No nyt se meni rikki. Ei haittaa mitään. Joo, no ei haittaa mitään. Sä et sitä ainakaan kato Pipsapossu enää. Haittaa. Siinä oli ei haittaa mitään video. Kommentoi alas mikä oli sun lemppari. Ei haittaa mitään video. Ja kommentoi myös, jos tämä video oli hyvä. Koska se on niin ihana kuulla, että videot on hyviä. Siellä oli paljon ei haittaa mitään videoita. Muista tykätä, jakaa videolle kaverille ja kysy sieltä mikä sen lempparin video on, koska jos me keksitään mikä on paras video, niin se voi joskus saada seuraavan uuden videon. Ja se ei haittaa mitään!